sitten, mutta aina niin on tässä kuluneen kauden aikana käyttänyt Nordforsin tuotteita. Mitkä tuotteet sulla itsellä on käytössä? No tietenkin se palautus ja jauhe, millä se nimellä nyt sanotaankin, niin se on ehkä se tärkeä. Ja kuitenkin pelejä on paljon ja reenejä paljon, niin palautuminen on tärkeä. Olen kyllä havainnut, että on hyvä tuote kysymyksestä. Hyvät formulaat, että sanoo aikaa, ja sitä on tullut tässä kauan mitään käytetty. Kiva kuulla. Miten muuten sun ravintopuoli? Ootko ihan koko uran ajan pitänyt siitä huolta vai herännyt vanhemmilla päivillä vai miten se oikein menee? No vähän sekä, että tietenkin se korostuu, mitä vanhemmaksi tulee, että siihen pitää panostaa. Ja oikeastaan seuroissa, missä me ollut, niin siellä on sitten yritetty patistaa pelaajia. Että kyllä se välillä tahtoo unohtaa itse kullakin, mutta sitä ainakin seurapuolesta sitten yritetty panostaa. Että just meilläkin tuli tämä Nordforce nyt tänne HJK, niin se on kyllä... Toki luulisin, että jos ei sitä löytyisi kopista tuotteita valmiina, niin tuskin kukaan pelaa omalla ikäisesti lähtee tätä hakemaan. Se on kyllä hyvä, että seuran kautta saatu tämmöinen yhteistyö. Ja kyllä sitä huomaat sille, että sitä käyttää ja varmasti sitä apua. No, oot kiertänyt maailmalla monia sarjoja ja joukkueita. Miten se tuolla maailmalla on tämä ravintopuoli yleensä huomioitu? Vai onko? Nesteytyspuoli? No joo, siis nesteytyspuoli on kaikki kyllä ne nykyään on niin isoja organisaatioita, kaikki ne on seuraa, että niihin panostetaan paljon. Kaiken näköisiä on tullut nähtyä, ihan laillisia kumminkin, mutta joka maassa vähän eri niksit. Jossakin on palautettu vitamiinipuolella ja sitten palautuspuolella. Se on kuitenkin se tärkeä tässä jutussa, että pystyt saamaan se möniet heti liikkeelle peli tai reenien jälkeen, että valmiina seuraavaan koulutukseen. Niin ihan, kyllä se on nykyään siihen panostetaan paljon. No loppuun vielä tähän nurkan takana, eli ensi maanantaina on ottelu Lahdessa, jossa on vastassa meidän toinen yhteistyöseura FC Lahti. Taistot on kiivaita niin kentällä kuin katsomossa. Lähteekö minkäännäköisiä terveisiä tonne Chicagoon? No niin, meillä on vielä huomenna tässä ekapeli ja sitten se maanantai-peli. Katsotaan kummallekin on oikeastaan samanlainen ohjelma, että katsotaan kummalle te olette antanut paremmat aineet, kun kumpi on valmiimpana maanantaina. Ei mulla sen kummempia terveisiä sinne, että me tullaan hakemaan ne kolme pistettä, mitkä meille kuuluu. Selvä, kiitoksia. Kiitti. Mitä se huutelee täällä, häh?